Tolppolan otteluun parhaat palat. Juho Tolppola on matkalla kohti Euroopan mestaruusottelua ja hänelle tänä iltana toivotaan voittoa Gabriel Mapoukasta, joka on Euroopan listalla sijalla 9. Risto Meronen, voitolla Juho on lähempänä tuota himoittua tavoitetta. Kyllä, tänillä voitolla niin Tolppola on valmis ottelemaan melkein mistä tittelistä hyvänsä. Vastus on todella kova. Ja siinä ottelun kehätuomari Erkki Ekku Meronen, joka on keitetty monessa keitoksessa, mitä tulee ammattinyrkkeilyyn sekä Suomessa että maailmassa. Maailmalla on ollut mukana suurissa tittelikamppailuissa useaan otteeseen ja hän on erittäin arvostettu ja tunnettu ammattinyrkkeilytuomari. Ja tänä iltana Ekku siis on kehävastuussa, Kanninen, Lehtosaari ja Kari Meronen sitten arvostelutuomarit. Ja näin pyykkästään käyntiin tämänkertaisen ammattinyrkkeilyillan toinen pääottelu. Juho TNT Tolppola, Suomi ja Vantaa. Ikämiehellä 24 vuotta pituutta, 173 senttiä painoa. Eilen suoritetussa punnituksessa tuo 63,3 kiloa. 20 ottelua, vain 2 tappiota, 18 voittoa ja 9 voitoista on tullut ennen täyttä aikaa. Eli tyrmäyksellä Juholla tyrmäysprosentti on 50. Gabriel Mapouka Keski-Afrikan tasavallassa, 37 vuotta sitten syntynyt nyrkkeilijä, asuu ja elää Ranskassa. Tällä hetkellä pituutta hänellä 166 senttiä, 63,4 kiloa eilen punnituksessa. Ja ottelumäärä, se on hurja 46 kamppailua, 39 voittoa, 7 tappiota ja 20 voitoista on tullut ennen täyttä aikaa tyrmäyksellä. Ja hän on siis Euroopan Boxing Unionin liiton listalla siellä 9. Ja mikäli Tolppola kamppailu voittaa, niin hän kutakuinkin nappaa tuon Mapoukan paikan ja näin on kympijoukossa EBU-listalla ja silloin aukeaa mahdollisuudet sitten päästä EM-otteluun tai EU-otteluun. Ja Risto, muutama sana Mapoukan ottelusta. Hän on ollut tittelikamppailuissa useita kertoja, kohdannut muun muassa World Boxing Associationin eli WBA International Lightweight Welterweight -titteliottelussa Andreas Kotelnikin, eli kovia miehiä hän on kohdannut. Listalta löytyy myös Oktay Urgal Euroopan mestaruuskamppailussa, ja tuokin kamppailu meni täydennä, eli 12 erää. Kyllä, tässä nähdään nyt heti hänen otteistaan. Mapouka on kokenut, hyväkuntoinen, jos vertaa komeisiin, toinen tumman mies Koljaskon kehäsen tässä aivan erilainen. Hän on niin kuin jollakin tapaa panterimainen. Hyvin terävästi iskuu, terävästi liikkuu, suojaa hyvin. Ja hän on ollut monessa kesässä, ei koskaan joutunut luopumaan ottelusta ennen täyttä aikaa. Vaikka tappioita on tullut jokunen, niin tappiot on tullut ainoastaan ihan maailman kärkimiehille. Joten Tolppola on kyllä tämän 10 erän aikana niin todella, todella kovan paikan edessä. Siinä Mapouka pääsi osumaan vasemmalla koukulla ja Tolppola tuossa totesi ennen kamppailua, eli pitää päästä vähän Mapoukan roikotta ajoittaa tuota etumaista kättä ja sinne väliin pitää päästä lyömään koukkuja ja tarkkana saa vantaalainen olla. Ja hyvin rennooloinen hän oli eilen punnituksessa, totesi kyllä, että tämä on uran kannalta se kaikista tärkein ottelu tähän mennessä. Eli voitto tästä, niin portit alkavat olla auki ja sen jälkeen promoottoritahot suorittavat neuvotteluja suurten otteluiden suuriin otteluihin, eli EU-ottelu tai EM-ottelu siinä Tolppolalta. Hyvä tupla oikea. Se on tärkeää, että poimii voittoja pois tässä vaiheessa. Kyllähän ammattinyrkkeily on sitä, että sun on voitettava erä erältä. Ja alussa, jos sä voitat eriä, niin se antaa pikkusen enemmän niin kuin pelivaraa loppupuolella. Taas, jos sä häviit alussa eriä, niin sun on todella pantava kaikkes peliin ennen kuin sä voitat. Ja tää on jotenkin minun mielestäni tää on hieno tapa arvostella otteluita, erä erältä pyrkii voittaa ja sen mahdollisuuden taktiikkaan ja suunnitella ottelu vähän pitemmälle kuin tämän päivän amatöörinyrkkeilyssä. Juho Tolppola vie tällä hetkellä ottelua, hän pitää keskikehää hallussa ja Juho pystyy nyt sanelemaan aika hyvin tuon otteluvauhdin eli temmo ja rytmin, pystyy ajoittamaan oman liikkeen ja lyöntinsä siihen ja oikeastaan Mapouka on alistunut tähän vauhtiin, mitä Tolppola pitää yllä. Kyllä mun mielestäni Mapouka on yllättävän helposti antanut
Tolppolan viedä ottelua. Tolppola vie selvästi ottelua. Sen mä hän määrää tähdin. Mapoka odottelee, väistelee ja todennäköisesti hakee iskupaikkaa, mutta tätä tahtia, jos Mapoka jatkaa, niin hänelle ei ole puhetta. Voiton mahdollisuuksia ei ole loppupisteessä. Mutta toisaalta, no tässä oli osoitus Mapokan vaarallisuudesta, hän iski kovaa oikealla vastaan ja Tolppolan nyrkkely erittäin hyvin, hän on hyvässä kunnossa. Hieno katsella, jalat toimii, iskut lähtee irtona. No nyt Mapoka yrittää hakea sieltä oikealle tilaa. Pari kertaa on osunut jo oikein. No nyt onneksi Juho väisti taaksepäin pikkusen ja nopeat vastaiskut vielä siihen. Tätä ottelu menee niin kuin kuuluu mennä. Hyvä vaan sen. Vasemmalla hallitsee nyt ja on vastaiskun paikka. Kepeästi pystyy. Tolppola siirtyy Mapokan iskujen alta pois. Jopa se koukku tänä iltana on ollut Tolppulalla hyvässä vedossa. Se on tasaisesti ilmassa ja niinhän mies totesi ennen kamppailua, eli pitää päästä tuonne vähän käsien väliin ujuttamaan vasenta mustaa kinnasta kohti Mapokan leukaperiä ja sitä kautta koittaa saada voitto itselleen. Ja jollain tavalla ehkä tässä neljännessä erässä, jos katsoo Mapokan työskentelyä, niin hän löi muutaman kerran niin sanotusti läpi, eli lähti hakemaan kovia. Nyt tulee Tolppolalta hyvä isku ja tuo varmasti jo pölläyttää. Kyllä. Minun mielestä oli semmoinen isku, mikä satuttaa. Ja Mapoka niin kuin ilman muuta selvästi tiesi, että kaksi edellistä erää niin tappiolla. Nyt on pakko yrittää voittoa ja hän lähti hakemaan kovalle iskulle mahdollista. Teki vasemmalla kädellä tilaa ja oikealla iskulla. Ja se on tietysti karu tosiasia, että kovat iskut, niin ne määrityissä tilanteissa napsauttavat sitä selkärankaa pikkuhiljaa poikki neljä erää takana. Ja yleisö saati aika mukavasti hereille myös tuossa neljän erän lopussa. Avustajat kehästä ja nyt katsotaan sitten lähteekö Mapoka tuossa edellisen erän lopussa nähdyllä voimaiskuilla liikkeelle. Eli lähteeköhän hakemaan vähän tyrmäystä ja sitä kovuutta, mitä häneltä löytyy ja kokemusta, mikä on tullut suuren ottelumäärän ansiosta. Mutta tarkkana on Juho Tolppola, pitää paikan kasassa ja vase toimii ja Mapoka ei pääse omalle iskuetäisyydelle, ei millään. Kyllä näin se menee. Mutta joka tapauksessa ylimielisyyteen ei ole Tolppolalla varaa. Vaarallinen afrikkalaisnyrkkeilijä, mitkä on 20 ottelua pystynyt tyrmäämään ja hänen kohdallaan ei ole koskaan ollut helppoja vastustajia, että tumma mies Euroopassa niin on kuitenkin niin kuin lähtökohtaisestikin niin vaikeammassa paikassa kuin valkoinen mies. Ja nyt tulee jo sitten Juho Tolppola etunimellä kannustukset. Seitsemäs erä käynnissä ja siinä vähän päät kolahtaa yhteen ja sen huomaa myös kehätuomari Ekku Meronen ja huomauttaa Mapokaa, että täällä puskee ja tää tietysti on niitä koiruuksia, mikä tuommoinen ottelumäärä tuo mukana, eli Mapoka kun pääsee tuohon lähelle, niin vähän koitetaan pukata ja sitä kautta saada kaverilta mahdollisesti silmäkulma auki ja se on tietysti epäurheilijamaisesti erimmäisen ikävää ja tähän tarvitaan tarkkasilmäistä kehätuomari, joka ottaa pois heti tämän kaltaiset koiruudet. 1,5 minuuttia jäljellä ottelu 7.10 on kaavailtu tämä ylemmän kevyen sarjan kamppailu, jossa panoksena on sitten Juho Tolppolan osalta nimenomaan pääsy Euroopan Boxing Unionin listalla 10 parhaan joukkoon. Ja nyt on ehkä kyllä ranskalainen sitten parantunut. On joo, mutta ei oo osunut kipeästi eikä vaarallisesti. Ja Juho on lyönyt muutaman ohikin ja nyt Juho taas hakee sille oikealle paikkaansa. Jollain takapäin niinku Tolppola oli vähän aikaa huolimaton, ei ole oikein keskittynyt siihen. Ja tietenkin tämä antaa pelivaraa pikkusen tämä selvä johto tässä ottelussa. Noin, ja pikku siirto jaloilla taaksepäin ja Mapoka nyt menee ohi. Ja ei huolta, ei ollut iskusta mennyt tapahtunut lattialyönti, vaan Mapokan tasapainon menetys oli kysymys. Viimeinen puoli minuuttia, tämä on suht tasainen erä, mutta kyllä minun papereissa vielä niin on Tolppola ollut hallitsevampi tässäkin erässä.
Eli suojaus on pitänyt, liike on hyvä osuma taas. Ja Mapouka iskee, niin suojauksiin menee. Ja näin kevyesti jaloilla pois, niin Mapoukan iskut halkoo ilmaa ainoastaan. Ja nyt voi ehkä sanoa vantaalaisen nyrkkeilyn osalta, että tänään hän on esittänyt älykästä nyrkkeilyä ennen kaikkea. Eli on pysynyt nimenomaan siinä laaditussa taktiikassa ja uskonut siihen, mitä on videolta nähnyt ja lukenut hyvin Mapoukan tyyliä. Ja syksyn kovin kotimainen sarja uutuus. Nopeesti, pillit soimaan, sirenit päälle. Jarkko Sipilän takamekikirjoihin perustuva Rikospoliisi ei laula. Sunnuntaina 9:00 Maikkarilla. Terve Sharon. Kiitos kovasti kirjeestäsi ja piirustuksesta. Täällä ei tuommoisia elukoita olekaan. Pistin sen kuvan piirongin päälle. Tultiin justiin pojan kanssa lenkiltä. 15 kilometriä mettätietä sauvojen kanssa. Nyt ei kun sauna. Siellä onkin aikamoiset helteet varmaankin. Täällä vielä lunta hyvästi ainakin 25 senttiä. Oo ahkera koulussa ja muista lainata niitä värikyniä siskoolles ja veljelles. Terveisiä myös äiteelles. Juha, kummisi. Suun limakalvohaavauma eli afta on tavallinen, mutta helposti hoidettava vaiva. Aftab on tehokas lääke aftojen hoitoon. Suun limakalvolle kiinnitettävä 2-kerrostabletti muodostaa aftaa suojaavan kalvon. Kipu helpottaa nopeasti ja paraneminen voi alkaa. Nyt apteekista, ilman reseptiä. Aftab. Yksi osoite. Kaikki tilat. Muista toimitilat.fi. Ryhdy World Vision kummiksi. Se käy helposti osoitella www.kummi.fi. Uudistunut Renault Scenic tarjoaa tilaa isollekin perheelle. Ensi esittelyssä tänä viikonloppuna Renault jälleenmyyjillä. Renault. Mutta ennen kaikkea, hyvät suomalaiset, aito Lapin rieska on leivottu Lapissa. Vaasan Lapin rieska. Nyt tuoreeltaan koko Suomessa. Jamie, Adam ja Buster. Fully Buster. I don't see any problem here. I think we're gonna set something on fire. Like that. Well, the story goes, all in the name of science. Totally busted. Myytin murtajat. Maikkarilla ensi keskiviikosta lähtien. Paon seuraavassa jaksossa. Go feel. Get the hell out of here. We got a runner! Pakko jatkuu tiistaina 9:00. Maikkarilla. Tarkkaa nyrkkeilyä. Parhaita otteluita kelailla ja suunnittelee taktiikkaa. Ja vaatii nyrkkeilijöiltään todella sitoutumista ja kovaa harjoittelua. Ja nyt alkaa olemaan niinku se vauhdin paikka. Hyvä vaan sen Tolppalalta. Tolppala nyt oikeastaan, jos oikein tarkasti ja lykkästi olisi nyrkkeellä, niin ottaisi kevyesti tää kaksi viimeistä erää. Suojaisi itsensä hyvin. Mutta yleisö haluaa taistelua. Yleisö haluaa taistelua. Ja vielä jos palataan Tolppalan valmentajaan Pekka Mäkeen, niin hänen isänsä Ollihan sanoi, että Pekka oli itse sen verran laiska harjoittelija, että tietää kaikki tekosyyt, minkä takia ei tulla harkkuihin, eli osaa tämänkin puolen. Joo, kyllä, ja osaa varautua, jos nyrkkeilijät keksii tekosyyt, niin tietää, ettei me perille nyt.
Pari minuuttia jäljellä otteluun 9. Samalla ottelu toiseksi viimeinen erä. Juho Tolppola, Suomi ja Vantaa, ikä 24 vuotta. Saa kunnon kannatuksen, mitä kotikehässä vai voi saada. Ja Juho on matkalla kohti suuria otteluita, kohti Euroopan 10 parhaan joukkoa. Ja vastus, mikä hänelle on tuotu tälle illalle, Gabriel Mapouka, on siis EPU-liiton listalla siellä 9 ollut useissa itteliotteluissa sekä Ranskan mestaruuskamppailuissa useampaa kertaa, 2 kertaa Euroopan mestaruuskamppailussa. Ensimmäisellä kerralla tuli tappio Oktal Urkalilta, tai korjaa, edellisellä kerralla Oktal Urkalilta 12 erän jälkeen pisteellä, ja edellisessä Freddy Cruz voitti hänet pisteellä. Gianluca Branco, italialainen, voitti hänet pisteellä 12 erän jälkeen. Ja hyvin tasaisia otteluita on Mapouka pystynyt ottamaan näitä Euroopan huippuja vastaan. Ja Juho Tolppolahan on käynyt myös parraamassa, kun Oktal Urkal valmistautui omaan EM-otteluunsa. Pääsi turkkilaissyntyisen saksalaisen nyrkkelijän kanssa parraamaan ja sanoi, että mikä mukavinta, niin pysyy ihan hyvin mukana. Kyllä, näin on. Molemmat Pekka Mäentallin ykkösnyrkkeilijät on käynyt Saksassa sparraamassa, ja se nostaa tietenkin jo taitoa ja kuntoa ja kaikkea ne fyysisiä ominaisuuksia, mutta ennen kaikkea henkisesti. Mä olen mukana siellä ja minut tunnetaan ja minä pystyn nyrkkeilemään maailman parhaiden nyrkkeilijöiden kanssa tasapäkisesti. Se antaa itseluottamusta ja eli se palvelee tosi hyvin. Ja kun mennään pukukoppiin, niin ei ensimmäiseksi pyydetä nimmareita kaverilta, vaan heitetään jutut. Ja se on tietysti tärkeää, että kansainvälinen nyrkkeilyperhe tulee tutuksi. 10 sekuntia jäljellä. Nyt osuu pahasti Tolppola. Siinä pääsi Gabriel Mapouka vetämään tuon pahan oikeaan. Ja nyt tulee toinen perä. Nyt Tolppola pitää vaan malttaa liikkua alta pois, kädet ylös. Sun on painettava vaan, jos on hyvä meininki, niin iskettävä, yritettävä koko ajan kova. Ja no, ei ainakaan nyt tämän erän alun perusteella voi ajatellakaan, että olisi mitään vaikutusta siinä iskusaluun ja äskeisen loppuerän virheistä. Niin Tolppola on ihan täysin toipunut ja ottelee hyvin, erittäin terävästi ja keskittynyt. Selvästi hallitsee tämän viimeisen erän alkua. Se on tietysti ehkä vähän yllätys Mapouka, se on noin hyvä vaiheen tuohon erään. Niin luulisi, että nyt hän lähtisi 100 lasissa niin sanotusti hakemaan sitä. Mutta toistaiseksi mies tyytyy siihen, mitä Tolppola tarjoilee. 2 minuuttia jäljellä otteluun 10 ja ratkaiseva erä. Ja nyt tarkkana pitää olla. Tolppolan etumainen käsi on nyt paljon vartijana ja suojus. Mapouka iskee mielellään tuo oikea voimalyönnin koukun ja sitä on vältettävä. Joo, kyllä näin, ja Mapokalla ei ole mitään syytä nyt hyökätä eikä muuta, vaan haettava mahdollista paikkaa saada se kova isku perille. Eli hänellä on semmoinen tilanne nyt, että hän ei voi voittaa pisteillä, ja jos hän lähtee ryntäämään, niin Tolppola kerti altapoin, niin hän odottaa nyt Tolppola virhettä just ja tästä niin kova, mutta Juho varmasti hoitelee tämän homman, mä en epäile yhtään pientäkään hetkeä. Eli tätä kierää, niin Tolppola johtaa ja vie ottelua. Mapouka tyytyy siihen, että hän yrittää iskeä kovan oikean koukun. Jos se sattuisi osumaan, niin ei, kyllä tämä on hurja isku, ei siinä mitään. Tolppola on pidettävä käsi tiukasti ylhäällä. Ja kyllä, afrikkalaiset on kovakuntoisia kavereita, vaarallisia nyrkkeilijöitä, niin on vähän kovista oloista lähteneitä ja pyrkii varmasti kaikkensa pistämään. Niin, tämä on hieno veryttely illan huippentumaa varten, että upea ottelu Juho Tolppolalta, ja tietysti tässä on vielä pari ottelua välissä ennen illan pääottelua, mutta tämä nyt oli se toinen pääottelu. Ja nyt puoli minuuttia jäljellä, Mapouka tuossa lähellä, ja Tolppolalla jalat toimivat, hän pääsee liikkumaan alta pois, ei saa Mapouka kiinni, ja toivotaan totta kai, että hän ei pääse voimakoukkua, oikeita koukkua lyömään. Kertaalleen se tuli tässä kamppailussa koko painolla ja se kyllä tärähti, mutta hyvin on Juho palautunut tuosta tilanteesta ja nyt hallitsee ottelua. Ottelu on ohi.
oikeastaan mielin määrin muutama sekunti tässä lopussa, ei ehdi enää Mapouka mihinkään. Ja tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että Juho Tolppola pokkaa itsellensä voiton. Ja nyt koittaa jännitys huipentuma. Tämän ottelun osalta, eli arvostelutuomareiden kaavakkeet painetaan esille, mutta aika paljon yleisö menee nakkijonoon, eli he luottavat siihen, että Tolppola ottelun hoiti. Joo, kyllä mä ajattelin, että yllätys oli. Nyt olisi takaisin sieltä nakkijonosta, josta kuuluisi, että kaikin tuomari äänen voittaja Gabriel Mapouka. Joo, se on oikeastaan se pelotta täällä sen jälkeen, mutta nyt Villan seremonian mestarille. Jere Kanninen arvostelee ottelun seuraavasti. 99-91. 99-91. Esa Lehtosaari, 99-91. 99-91. Kari Meronen, 100-91. 191. Voittaja Juho Tolppola! Ja näin se menee. 3-0 tuomariääninen. Aika reilut pisteet kaikille. Joo, eikä toi Kari Meronen ihan hassummin arvostellut sitä. Ja täällä on Juho